Forssan elävien kuvien teatteri on Euroopan vanhin toimiva elokuvateatteri. Olemme uusimassa istuimia ja tarvitsemme apua. Voit osallistua tällaisten istuinten hankintaan yrityksenä tai yksityisenä henkilöllä. Samalla tuet Forssan elävien kuvien teatterin tekemää arvokasta kulttuurityötä. Nimikko istuimen voit lunastaa salista 200 ja aitiosta 300 eurolla. Tarkemmat hakuohjeet löydät verkkosivuiltamme www.elävienkuvienteatteri.fi. Osallistumalla voit vaikuttaa elävien kuvien teatterin tulevaisuuteen.